kilpailu, jossa etsittiin uusia kiinnostavia taidelasia, joita Suomi voisi sitten näyttää vuoden 1937 Pariisin maailmannäyttelyssä. Eli siellä voisi näyttää, mitä kaikkea uutta hienoa Suomesta. Sitä ja se on alun perin tehty kierrätyslasista, eli ne vanhat automaatit, jotka kaikki vähän kasvattavissa. Kyllä se oli siellä. Itse asiassa meillä on tuolla sellainen kuva siitä Pariisin paviljonista. Alvar suunnitteli senkin. Mutta siis tässä on lisää tätä lasia. Tässä on myös Alvarin vaimon Aino Aalo suunnittelemaa lasia, joka on tämmöistä niin kuin arkikäyttölasia. Näitäkin on monissa suomalaisissa kodeissa. Iittala tekee vieläkin ja sitä saa ostaa. Ihan myydään joka paikassa. Joo, tai ehkä niin, että Iittala tekee sitä taas. Että se niin. välillä olisi tuotannossa. Nämä on kaikki, näillä on yhteistä se, että ne on alun perin tehty kierrätyslasista, missä on ollut niin sellainen ekologinen ajatus. Materiaalien on ollut edullista ja lasia voidaan sulattaa